Oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Sanotut elämät julkaisi juuri heidän YouTube-kanavallaan viikon kurkistuksen tapansa mukanneen perjantaina, ja se tarkoittaa sitä, että me reagoidaan siihen, katsotaan se läpi ja vähän sen jälkeen puidaan, että mitä saattaisi ensi viikolla oikein tapahtua. Mutta hei, mennään katsomaan viikon kurkistus ja jutellaan sen jälkeen. Sampo, koskaan sanon, että sä... Mielettömän hyvän näköinen jätkä. Danielin takia mun sydän särkyy. Joten se saa kokea täysin saman. Mä luovutan. Miten niin luovutat? Tän sairaalan johtajuus ei ole sen arvosta, että mä pilaan suhteen juttaan. Mooseen tehtiin ennen ratsia. Et kai sä vaan epäile, että mulla on jotain tekemistä sen kanssa. Oliko sulla? Olisikohan täällä vielä tilaa yhdelle särkyneelle sydän? Okei, mä voin taata tämän perusteella, että ensi viikosta tulee todella hauska, mitä tulee salkkareihin. No joo, hauska ja huono, mutta siis onhan tässä nyt taas tapahtumaa kyllä ensi viikolla. Lähdetään nyt vähän purkaa tätä tilannetta. Ekaksikin tämä. Sampo ja Kalle täysin juovuksissa ja ekaksikin Kalle juovuksissa. Eihän sen pitäisi dokata yhtään mitään tällä hetkellä, mutta no okei, siellä on nyt sitten tapahtunut jotain. Niin kuin itse asiassa vähän ounasteltiinkin edellisessä videossa, että onko Kallella sitten syytä juhlaan, ja juhlat on vähän lähtenyt käsistä, ja tässä sitä taas ollaan, eli Kallen tämä alkoholijuttu saa nyt sitten jatkoa, ja se ei nyt sitten, näyttää siltä, että en tiedä miksi nämä kaksi kaveria ovat samassa paikassa, koska niillähän oli napit vastakkain liittyen Sampon junailuun, mutta siinä nyt on tosiaan nämä äijät ovat samassa paikassa ja aika juovuksissa näyttävät olevan. Ja jos jatketaan tästä vähän niin kuin eteenpäin, niin täällä on sitten tosiaan Aino juttelee Eerikille ja edelleenkin siitä, että Daniela pilasi tämän Ainon suhteen Jereen, syyttää siitä ja saa kärsiä ja tästä ollaan puhuttu kauan ja tämä on aika mielenkiintoista juonittelua. Et saa nähdä se, että miten Eerik... Tuleeko hänelle jossain vaiheessa se tunnetila, että hän ei haluakaan pahaa Danielalle? Ei tiedetä, se me nähdään. Mä veikkaan, että siinä käy näin. Tämä on tämmöinen veikkaus, katsotaan kuinka pieleen menee. Tästä eteenpäin Joonatan menee Kajandereitten oven taakse ja kukas muukaan. Tämä ilme on aivan mahtava. Tämä ilme on se, että kusessa ollaan. Tämä on kuin se tonnin seteli ilme, te tiedätte varmaan sen. Niin siellähän on Aki oven takana ja näillähän on historia. Näillähän on semmoinen historia, että ennen kuin Joonatan poistui sarjasta Iidan kanssa, niin Joonatan vissi vähän niin kuin työskenteli Akille, mutta joutui sitten vähän niin kuin johonkin huonoon kuvaan ja vähän vaikeuksiin Akin takia tai jotain muuta vastaavaa, kun Joonatan vähän halusi tietää liikaa hänen menemisestään, joten tässä on nyt tämmöinen pieni kohtaaminen ja selvitellään varmasti, että mikäs homman nimi on. Ja tosiaan Aaro sanoi tässä Kallelle, että hän haluaa nyt luovuttaa sairaalan hakupestin. Ja tämä on mielenkiintoista. Tämä voisi käydä järkeä, kun miettii. Aaro astuu syrjään, kilpailusta Kalle saa paikan, Kalle juhlii, Doka on humalassa. Meneekö liian kauas? En tiedä. En ole katsonut Seymourea, enkä luultavasti katsokaan, että katsotaan sitten, mitä ensi viikko tarjoaa, mutta tämä on mun veikkaus tästä asiasta. Sitten seuraava, joo, tässä. Cindy ilmoittaa Sallalle, että Moos on ratsattu, ja siellä on sitten tosiaan salakasino. Ilmeisesti sitä ollaan sitten käyty tsekkaamassa. Ja tässä on se homma, että Sallahan hyvin tietää siitä salakasinosta nykyään, niin olisiko hän sitten käynyt vähän juttelemassa poliisille tästä asiasta? Osaako Salla pitää salaisuuksia? Epäilen. Ulla Taalasmaa, Vol 3. Mä veikkaan, että tässä on tosiaan nyt käynyt silleen, että Salla on kyllä käynyt möläyttämässä jotain, ja eihän hän sitä tietystikään myönnä. Ei todellakaan. Ja sitten tässä on, tämä on kyllä hauska, tässä on semmoinen sikarikerho, että Lasse on vielä teltassa metsässä Joannan eron takia, ja siellä on Joonatan syystä, että en tiedä, onko jotain vaikeuksia Marikan kanssa vai tuliko Joonatan sitten vain yrittämään saamaan Lassen takaisin kotiin.
Who knows, me nähdään sen, mutta Ismo tulee sinne liittyy mukaan tähän herrasmiesklubiin sydänsurujensa ansiosta, joten nyt katsotaan, mikä osuus hänellä sitten tässä, että mitä hänelle tulee ensi viikolla tapahtumaan, että liittyykö sitä nyt jotenkin juttaa vai mikä homma nimitään, mutta päiväselvä hommahan tässä on se, että Lasse, se ei saa olla rauhassa, ei sitten kyllä missään. Mies lähtee metsään, haluaa olla yksin, unohtaa naiset, ajatella rauhassa asioita, niin siellä on koko naapurusto mukana tässä jutussa, mutta hei, tämä on salatut elämät ja tällaista tämän välillä on, mutta kyllä Lassen ilme on kanssa semmoinen, että voi helkkari, jättäkää mut rauhaa. Hei, tämä oli tämmöinen reagointi tällä kertaa. Tästä alkaa tulee luultavasti aika hyvä tapa, että joka perjantain reagoidaan viikon kurkistukseen ja käydään vähän läpi, että mitä voisi tässä olla. Mä oon saanut todella hienoa palautetta teiltä, ja te olette kovin tykännyt videosta, joten kiitos siitä, aivan mahtavaa kuulla. 16. päivä tätä kuuta, eli ensi viikon tiistaina, Mira ja Viola Salkkareista tulevat mun podcast-vieraaksi, eli Vivi ja Olka, jotenka kannattaa ehdottomasti olla nyt kanavalla ja painaa vaikka sitä tilausnappulaa, jos siltä tuntuu, ja tykkää videosta, jos te koette niin, koska ensi viikolla tulee kauan toivotut vieraat. Siihen asti, morjes! Eteenpäin mä meen.